tässä eletään sellaista aikaa, että monia semmoisia tärkeitä kysymyksiä me joudumme käsittelemään, ja yksi lohdutuksen sana teille. Nimittäin nyt hiljakkoin olitte kuulleet varmaan, että tässä Hämeen Sanomissa oli piispojen seuraavasta lausumasta, joka on nyt kohta tulossa, ja arkkipiispa jo sitä pohjusti. Siellä on monia mielenkiintoisia kohtia, mutta yksi on sellainen, joka on aika tärkeä kohta. Nimittäin hän sanoi, toivottavasti niitä on kaksi, toinen, että kirjain kuolettaa ja henki tekee eläväksi. Tiedättekö, mistä tämä lausahdus on? Se on kyllä Raamatusta, mutta se on pakanoiden pääväittämä juutalaisia ja kirjan ihmisiä vastaan, koska he uskoivat siihen, ettei mitään kirjallista tarvitse olla, vaan henki vaan johtaa tuosta ilman kirjallisuutta. Ja nyt se toinen tärkeä asia, mikä siinä oli, että siinä esitettiin tämä kanta, joka on nyt yleisesti tiedossakin, mutta se tulee nyt siis ilmeisesti kirkkoihin leviämään, että Jumalan sana ei olekaan Raamattu, vaan vain Jeesuksen sanat. Koska tuo sana logos on käännetty sanana, no sehän tarkoittaa sitä, että silloin henkilö ei ymmärrä, mistä on kysymys. Logos ei tarkoita sanaa, se tarkoittaa kyllä sanaakin, mutta se tarkoittaa juutalaisuudessa sitä viisautta, Jumalan viisautta. Ja nyt esitetään se, että Paavali ja muut kirjoittajat, he eivät siis Jumalan sanaa julistakaan, ainoastaan Jeesus, joka puhuu vertauksia. Mutta muistakaa nyt, että silloin, jos on kysymys Jumalan viisaudesta, niin kyllä kai se on nyt niin, että Uusi testamenttikin edustaa Jumalan viisautta. Oletteko samaa mieltä? Että kyllä meidän pitää kunniassa pitää koko Uusi testamentti myös. Ja te tiedätte, että toinen argumentti on sitten se, että kun Paavali sanoo, että pyhiä kirjoituksia ei syntynyt muuta kuin Pyhän Hengen vaikutuksesta, niin siinä vaiheessa ei ole Uutta testamenttia, on vain Vanha testamentti. Näitä argumentteja on käytetty historiallisesti, ne lähtee roomalaiskatolista kirkosta, joka kielsi Raamatun arvovallan. Ja se lähti siitä, että paavi ja nämä kardinaalit ja piispat, heillä on se arvovalta selittää sitä Raamattua. Mutta eiköhän me kaikki pidetä kiinni siitä, että Raamatulla on oma arvovaltansa. Meidän vaan pitää olla hyvin uskollinen, että me sen alkukielisen tekstin mahdollisimman rehellisesti käännämme. Ja eikö se niin ole, että Jumalan viisaus, eli sana, vaikuttaa, se ei koskaan tyhjänä palaa. Kyllä sillä on suuri merkitys ja siitä meidän kaikkien kannattaa varmasti pitää kiinni. Ja ystävät, tosiaan niin käykää siellä katsomassa sitä, mitä Rafilla on tarjota, mutta ennen kaikkea käykää nyt häntä rohkaisemassa, kun hän tänne asti tullut, niin hänestä on ihana tavata näitä uskon veljeä ja sisaria. Eli voi vaikka halata. Mutta rakkaat ystävät, se on kyllä niin, että tiedättekö, että nykyisin hyvin harva ihminen Suomessakaan enää saa halauksia. Meillä on todella paljon yksinäisiä ihmisiä ja tämä tilanne ei ole mikään helppo. Eli meiltä jokaiselta kysytään sitä, että välitämmekö me lähimmäisistämme, jotka ovat yksin. Eikö totta? Se on aika vakava kysymys. Jos ihmisellä on sairautta ja vaivaa, niin se on kuulkaa niin, että joo, en mä nyt sen Villen luokka. Se on ihan kauheassa kunnossa, niin en mä viitti mennä. Mä menen Kaijan luokka, se on mukava. Se kysymys siitä, että ihminen on sairas, huonokuntoinen, niin silloin hän juuri tarvitsee sitä rakkautta, läheisyyttä ja yhteyttä meidän kanssamme. Eikö totta? Mennään Herran turviin ja annetaan toisillemme sitä rakkautta, mitä me olemme saaneet Jeesukselta. Amen.